käytiin vähän viikolla. Kiitos, samoin. Kiitos. Moi moi. Moi. Joo, täällä on niitä palasia vielä tossa, noin siellä muovin palasia, että se joku oli. Joo, voi voi. Joo, hei. Onks sulla kärrytä? No otetaan vaan sieltä. Entäs kakkua? Ota mitään sieltä. Ei nyt oteta kulta. Nyt pitää mennä sisälle. Annakka jäätelee. Älä ota niitä sieltä mitään. Saadaan nämä roskat täältä pois. Otaks sä ton punaisen kasvin vaikka sitten? Like that, I'm going to